olen Ilma Lounasmaa ja toimin markkinoinnin ja myynnin tehtävissä tällä hetkellä palkollisena, kun yrityksemme on myyty 1,5 vuotta sitten. Mutta toimin myös sijoittajana ja neuvonantajana monenlaisille kasvuyrityksille, erityisesti teknologiayrityksille. No, ehkä semmoinen iso juttu oli, kun olin toiminut yritysten konsulttina ja sitten olin toisaalta toiminut yrittäjänä jonkun aikaa. Törmäsin suomalaisiin peliyrityksiin, jotka halusivat päästä maailmalle. Ja se uskallus lähteä maailmalle oli ihan toista, mitä suomalaisilla softafirmoilla. Ja tämä oli 2003. Ja silloin sitten totesin, että jotain tarvitsee tehdä asioille. Ja perustettiin semmoinen asia kuin Neo Games, joka sitten on vuosien ajan toiminut suomalaisen peliteollisuuden viennin edistys ja toimialan muunkin kehitystehtävissä. Se oli hirveän opettavainen kokemus nähdä, kun nuoret yrittäjät painaa maailmalle ja tulee tosi merkittäviä tulosten kanssa takaisin Suomeen. Ja siinä aikana yleinen mantra oli, että ei suomalainen ohjelmistofirma voi mennä Amerikkaan, koska siellä epäonnistuu, siellä on hirveästi riskejä, tai jos menee, niin ainakaan ei pidä sinne mennä huonolla kokemuksella ja nuorena, pitää olla hyvin senioria. Nämä pelifirmat oikeastaan niin kuin teki kaiken niin kuin ei olisi pitänyt tehdä ja pärjäs merkittävästi paremmin. Ja se syy oli asenne. No, tyypillisesti haasteita, mitä on nähnyt, jotka on yleensä vaikeimpia, on se, että kun tulee joku umpikuja sen toimivan yrittäjäporukan tai johdon kesken, koska siihen liittyy aina henkilökohtainen tunne mukaan. Ja silloin kun pitää todeta, että nyt on muutettava suunnitelmaa joskus radikaalisti, joskus vain joltakin osin, mutta jos siinä on hyvin kova henkilökohtainen sitoutuminen, niin se on vaikeaa, koska siinä joko kokee menevänsä jonkun ihon alle tai jopa joutuu menemään ja joutuu tietyllä tavalla semmoisiin keskusteluihin, jotka on hyvin niin kuin vaikeita. Ja se muutos voi olla täysin ulkoinen, joku kuolee, sairastuu, tai se voi olla joku epäonnistuminen strategiassa, tai se voi olla henkilöön menevä asia. Että olisi mikä tahansa syy, joka ajaa tämmöiseen fundamenttimuutokseen sen tiimin kesken, niin ne on tosi vaikeita. Ja mulla on kokemuksia jopa niistä sairastumisista ja kuolemantapauksista yhtiökumppaneissa. Ja ne on aika jännittäviä tilanteita sitten sillä hetkellä, mutta toisaalta sitten taas sitten kun ne on käynyt läpi, niin voi todeta, että kyllähän niistä nyt selviää sitten. Niin, mitä pitäisi tapahtua, että suomalaisessa yrityskentässä, kasvuyrityskentässä tulisi lisää rohkeutta ja onnistumisia. Oikeastaan kun vertaan siihen 2000-luvun alkuun, kun on ensimmäisen kerran itse ollut tämmöisessä startup- ja kasvuyrityskentässä, niin on tosi paljon tapahtunut. Ensinnäkin esimerkkejä löytyy tosi paljon ja nykyään on semmoinen kulttuuri jo näiden yrittäjien kesken, että tullaan mielellään kertomaan uusille yrittäjille tarinaa ja on semmoinen jakamisen kulttuuri syntynyt. Ja on myös tosi hyviä menestystarinoita, että vaikka niitä aina henkilökohtaisesti kohtaisi niitä ihmisiä, niin voisin tää lukea edes lehdistä, mitä ei ole ollut. Mutta sitä tarvitsisi silti enemmän semmoista, koska tämä on kulttuuriasia. Se ei ole systeemi, että pitää olla joku uusi järjestelmä ja menetelmä ja rahoitus ja vientiluotto ja takaus, vaan se on ihmisten uskallus, rohkeus ja se istutetaan yleensä parhaiten, jos ihminen on riittävän nuori. Ja mulla on semmoinen käsitys, että tämmöinen yrittäjyyskoulutus ja siihen liittyvät asiat on pinnalla kouluissa ja lukioissa ja odotan hyvin mielenkiinnolla, että kuinka paljon sekin vielä muuttaa, kun sukupolvi, joka on tottunut ajattelemaan yrittäjämyönteisesti, on nyt vähitellen sitten yritysmaailmassa. Ja toivoisin, että edelleen vanhempi sukupolvi on sitten jo vähän enemmän kokemusta tai sitten vähemmän niin kuin minulla, niin jaksaisi itsekin motivoitua ja olla rohkea, avoin ja jakaa niitä kokemuksia. Sitä tarvitaan lisää. No, hyvä johtaja. Olen nähnyt monia, mutta niitä on niin erilaisia, mutta hyvä johtaja yleensä on sellainen,
joka ihan varmasti ymmärtää oman itsensä ja ymmärtää omat rajoituksensa ja sitten myös ymmärtää, että miten pystyy saamaan muutoksen tapahtumaan ihmisissä. Se, että millä tavalla sen tekee, niin se on sitten taas eri asia, että on hyviä johtajia, jotka tekee sen hyvinkin eri tavoin jokainen. Mutta ymmärrys omasta itsestä on kaiken A ja O. Lempimuisto tai ajatus, mikä on Boardman Growsta jäänyt, niin se on oikeastaan ennen kuin nimi oli Boardman Grow. Olin muutaman vuoden jo kokeillut erilaisia yrittäjyysasioita ja perustanut yhden firman. Törmäsin innostaviin ihmisiin eri paikoissa, mutta tuntui, että se oli niin harvoin. Ja sitten yhtäkkiä kävi ilmi, että on tämmöinen verkosto. Se nimi oli silloin Boardman 2020. Ja se oli valtavan hieno tilanne, kun huomasi, että siellä on ihmisiä, jotka on aidosti innostuneita omasta asiastaan, kannustavia toiselle. Ja samaan aikaan siitä oli myös hirveän paljon semmoista positiivista hyötyä, käytännöllisiä, konkreettisia vinkkejä, apua ja ihan verkostoakin. Ja se oli semmoinen hieno tunne, että tässä haluan olla mukana. Ja nyt tästä hetkestä, minkä mainitsin, niin on 10 vuotta aikaa. Se oli mielestäni 2008 tai jotain sitä aikaa, kun on ensimmäinen kerta törmännyt tähän toimintaan. Ja tuntuu, että on merkittävästi kasvanut. Näkyvyys on lisääntynyt, mutta mikä parasta, niin se fiilis on minulla edelleen samanlainen, että se tuntuu olevan joka päivä tosi paljon arvoa ja hyötyä itselle ja myös semmoisena niin kuin virkistävänä, ei pelkästään vinkkeinä ja kontakteina, vaan myös virkistävänä semmoisena ajatushautomana ja ajatusten vaihtoympäristönä, jossa on semmoinen hieno luottamus. Pidän siitä tosi paljon.